mutta hyvää päivää. Tervetuloa Jurtsun Tube-kanavalle. Täällä ollaan Sipoossa jälleen kerran. Ja kolmas video täältä tulee nyt. Tervetuloa mukaan. Siellä näkyy joku. Olisiko Jaffa-pullon korkki? Vähän vihreitä ja keltaista ja punaista ja valkoista. Ja tässä täältä löytyy tämmönen metallikappale. Se on tämmönen oveen tuleva saranan osa. Tämmönen ihan. Tuosta kaivetaan. Olikos tää nyt sitten numero 6 vai mikä tää oli? Ehkä se oli. Sieltä löytyy. Alko pullon korkki. Tommonen. Tasainen 7, 7, 7, 8. Tässä on joku. Joku pieni metalli köntsä. Sitten mä menen tästä ali. Ei voi tulla mukaan, jos ei osaa käyttää. Silloin jos mummo sanoo, että sä et voi olla kentällä juoksemassa, niin sitten sun täytyy olla papan kanssa. Niin, mennäs papan kanssa piippailemaan. Nyt menet hetkessä piippaan, mä vien Esmen ihan kohta sisälle syömään ja tarhaan sen vielä. Oi, kun oot nätti. Vähän se kanssa hermaa. Se ei oikein oho. Niin ei se tiennyt. Tiennyt, mitä toi Lenni nyt oikein tuossa hyö. Tuutko käymään tässä? Älä näyki. Please. No niin, nyt mennään Lennin kanssa vielä vähäksi aikaa piippailemaan, kun ei toi hevosten hoito nyt oikein onnistunut. Näetkö sä mun? Näen. Kukas sä oot? Siinä. No niin. Katsotaan, onko tässä. Tehdäänkö nättikaa? Joo. Mä oon varma, että se on tossa. No niin. Ai oot varma? Joo. Kokeilis tonne vielä. Ei oo siellä. Entäs tähän? Siellä se on. Pistetäänkö puoliksi ensin? Katso, joo, tästä. Se on rautalankaa. Meinaatko? Tässäkin on jotain. Hei, kokeilis nyt kumpaa tosta. Hei, täältä löytyy. Tuo. Mikä se on? Näytätkö kameraa? Joku roska. Se on jo. Se on varmaan joku liimatuubi tai joku vasta. Se on löytynyt. Löydetty. Tässä vai? Siinä, ihan just. Oho! Mitä se on? Näytä joku, kameralle. Joku mukakönkkö. Oho! Se on semmonen prikka tai joku sen tapainen. Näytä. Noin. Laita se netisti ja sit polkaset päälle. Okei. Okay. Hyvä. Laitetaan silleen, että kukaan ei tiedä, että me ollaan kaivettu. Just näin.